vaan hei. Ja tervetuloa Knockout City Pelin pariin. Huomenta, päivää, iltaa, yötä. Mitä kellonaikaa sen onkaan, kun katsot tätä videota. Knockout City. Ja Accessin kautta ainakin siis bongasin ja poistin, on tästä nyt jotain kuullut jo tuossa jokin aikaa sitten, mutta toi tutoriaalin on mennyt ja yhden matsin on koittanut, ettei nyt ihan tarvi suossa rämpiä, mutta ajattelin tässä tämmösen. Keep ranking up your street play rank and you'll unlock more playlists for even more ways to dominate the competition. Keep at it, baby. Niin, yhden matsin pelannut, ettei nyt ihan suossa rämpimistä, että jotenkin verran nyt tietää, mitä tekee. Perushyppy. Dashia löytyy. Laideri. En tiedä, mistä on vähän erilaista. Dashia pystyy niinku kombo-wombottaan kaikenlaista. Ja sitten on erinäisiä palloja. Heittokikkoja voi syöttää ja näitä. Pelin edetessä sitten kentät toki rakentuu. Valikoista. Kenttiä on erilaisia. 3v3 ainakin tällä hetkellä ennen kuin sitten pääsee ränkkiä ylöspäin. En muista. Mutta tehdään tosi tämmönen pieni muotoisempi video vähän sillä, että tämä pari matsia käydään suurpiirteisesti täällä läpi. Sillä, että siirretään varmaan tonne YouTuben puolelle sitten, että siellä voi katsella. Ja mahdollisesti jos nyt kiinnostusta riittää, niin saattaa olla, että pelailee vähän enemmän. On muutama semmoinen pieni kohta tietenkin, mitä vähän arvittelee tuossa, mutta palataan niihin tuossa pelin aiheen aikana. Hahmo voi itse kehittää suurin piirtein, sanotaan, että tämä taitaa olla tämä vaate, jos en väärin valehtele, niin se, että omistaa IA Accessin, eli tätä ei saa tavalla. Mutta muuten on ihan tommonen semihyvä setti lähtee hahmoa muokkaa ja sitten niihin totta kai sitten saa aikanaan avattua eri tyylejä, eli tuolta saa tommosia pisteitä sitten pelaamalla. Ja tää tosiaan on käsittääkseni IA Access. Sitten on myös naisvariantteja, saa vähän naamoja, tukkaa. Kaikkea tämmöistä juttuista. Nää on, esimerkiksi tää avautui mulle, eli sieltä saa siis pelin aikana avattua juttuja. Laitereet ja muita ääniä ja vastaan, kun niitä nyt ei ole vielä auki, niin turha niitä on mennä. Vähän Rocket League-tyylisesti, en vertaa tätä siihen, mutta pystyy olemaan tällä defaultina muutamia erilaisia. Et jos vaikka kuuluu johonkin peliporukkaan niin sanotusti, niin sitten voi olla vaikka tää tämmönen oma hahmo, millä pelailee, ja sitten aina vaikka se tiimihahmo sitten, että jos on vaikka sovitaan, että tiimi pelaa tässä paidassa, niin sitten voisi vaikka olla toimintaa. Kauppa, mistä saa, täällä näkee, ilmaista. Ei huono. Kannattaa siis pyörähtää, mutta siis maksaa rahaa, mitä pelin sisällä saadaan kerättyä. Hinnat toki vähän vaihtelee, että nyt osaa sanoa, että mihin sitä vertaa, että tää on 400 pelin sisäistä rahaa, mutta onko se hyvä tai ei. Eli yhden matsin pelasin, niin mä sain siitä jo 200 rahaa. Että kyllä se ainakin alkuun tuntuu, että tulee. Sitten sitä voi tietenkin ostaa kolikoita. Mutta tossahan se nyt melkein näkyy, että se on noin se perus 5 euroa 500, eli 10 euroa. Tuhat, eli tää perus tämmönen rahahomma, mutta se, että miten se niinku taas täällä. Eli tää olisi 4 euroa, niin onko tää nyt sitten 4 euron arvonen tai tää välttämättä 6 euron arvonen, koska toikaan. Street rankki on ihan vähän niin kuin battle passi, mutta ei kai kuitenkaan. Siinä ne koittaa pikkusen muuttaa sitä, eli mitään ei tarvinnut itse tästä ostaa vielä. Sehän voi muuttua, mutta se tosiaan
tossa aukes noin hanskat, sitten lasit YMS, sitten aukee kun vaan pelaa peliä eteenpäin. Eli tää on tällä hetkellä todellakin free to play, free to earn juttu. Liikue avautuu vasta kun on tietyllä rankilla. Ainakaan monessa pelissä voi pelata privatea on trainingia. Street play tosiaan 3v3. Tää on free for all 4v4 ja sitten tää on ilmeisesti joku vähän tuollainen, missä kerätäänkin jotain. Mut toi 3v3 on se, on se yleisin ja lähdetään sitä nyt katsoa itse. Ennen sitä katsoa, että toi. Koska tässä nyt selittelen, niin tuota. Varmasti on paljon, sitä en tiedä onko crossplayta, mutta tässä voi hyvinkin olla. Sitten tää heitti mut kerran siis peliin, missä tota, se matsi oli melkein jo loppu. Siinä nyt muutaman pisteen sain, mutta niin uusi varmaan, että tässä ihan vie kaiken näköisiä kikka kolmosia tiedetä. Tää saattaa tilata alussa. Se vähän harmitti tosiaan se, että et siis me oltiin käytännössä Team KO. Round one. Heti ensimmäinen, mistä mä en henkilökohtaisesti tykkää tällä hetkellä tämän pelin. Tää liikkuu aivan liian hitaasti. Siis mun makuu saisi liikkua vähän. Eli tässä pystyy heittämään palloa, tässä pystyy ottaa palloa vähän niinku koppiin ja Kropsoikin. Multiball. Ja voi niinku syöksyä eteenpäin. Hieman on tosiaan sekalon, että kolmesta pisteestä pelataan ja 10 tulee 1 piste ja siinä tosiaan aikaisemmassa metsin matsissa niin olikin sitten jo vastustajalla ihan muutaman pallon päästä. Pallon voi ottaa, yrittää ottaa myös kiinni. Vastustaja voi blokata, vastustaja voi vähän treniä. Niin tossa mä sain pallon just kiinni ja nyt sain ja vähän hyppiin. En saanut sitä hoidettua. Ilmeisesti pallolla ei pysty blokkaamaan, koska jos sulla on pallo kädessä, niin sä et pysty tavallaan niinku tönään sitä pois. Ohjaimella niin X-napilla tosiaan se taklaa kautta syöksyy vähän eteenpäin, yllä tekee pienen erilaisen kierrätyksen, teillä tekee erilaisen kierrätyksen. Blue team takes the lead. It's all tied up. Gold team takes the lead. Pisteen haettua sieltä. Mut siis nää mun makuun oikeesti liikkuu paljon hitaammin. Siis niinku sinänsä, että sit jos pidetään tietenkin pohjassa, niin se tavallaan puhuttaa sitä palloa. Ja sitä vähän vaikeemmin väistettävän
Ai, sieltä tuli. Blue team is falling way behind. Multiball. Sillä niinku ihan mukavaa on ollut kyllä, että ei voi tavallaan valittaa tästä, miten tää... Tässä on varmasti sitten tosiaan aikanaan omat kikkansa sen muut. En huomannutkaan, että se automaattisesti... Ai! Niin että se automaattisesti lokkaantuu lähimpään viholliseen, en tiedä nyt tätäkään. Niin paljon tietysti. Vähän tuntuu... Blue team takes the lead. Tuon puhelin. No niin. Mutta siis en oo Rocket Arenaa en oo pelannut, elikkä Rocket Arena on. Enkä saanut kiinni. Siinä on semmonen hyvin pieni semmonen window of niinku mikä, miskä sanotaan siis. Semmonen tavallaan niinku selkä. Semmonen pieni hetki kohta aika, missä tota se on. Silti... Jotenkin tää liike vois olla ehkä vähän nopeampaa. Blue team needs one more point to win the match. Taas mä olin se viimeinen, jos saa tulla. Jättänyt. Mutta noin, eli jos tietenkin sitten saa kaksi putkeen, niin se loppuu siihen. Ja tietenkin, jos sulla on kaksi kaveria, ettei ole tiivi toimii ja pelaa, niin mikä se on parempaa, että... Sieltä näkee sitten tollanen leveliä. Street rankki nousee, sieltä saatiin lasit ja ihan pelaamalla avataan juttuja ja... Rahaa ei näköjään tullut tosta. Tarvii katsoa sitä missä vaiheessa. Mitenkäs sen keräämisen kanssa, en osaa tosiaan siihen. Toi. Kentäkin kun on vähän hakusessa, niin ei oikein osaa tietää, että what's the deal, yo, Emilio? Ehkä sillain omalle kohdalle voisin sanoa, että ei ihan semmonen itseä miellyttävä peli tällä hetkellä. Rocket League myös oli semmoinen, joka ei kauheasti. Ehkä johtuen siitä, että tavallaan tosin se ei pidä täysin paikkansa nykyään. Meillä oli kyllä aikanaan koulussa polttopalloa paljonkin, mutta se ei täällä Suomessa. Voin olla toki väärässä, mutta verrattuna esimerkiksi niin kuin muualle, varsinkin kaauksen jenkkimässä, missä polttopallo on. Kouluissa varsinkin niin kuin aika isossa. Kaikki näkee, että on tommosia ihan siistiä, on aika kehitetty. Täällä on aina semmoset just pallopaikat. Tää on ilmeisesti kuitenkin lopulta tää tämmönen syöksähtely.
team takes the lead. Joo, okei. Aivan, ja tässä voi tosiaan itse muuttua palloksi näin ja antaa kaverille mahdollisuuden heittää sinua. Sitten sä voit itse suurin piirtein löytää ton, mutta... Et se on ehkä tää eniten tää tän pelin gimmicki. Toi. Että voi... muuttua palloksi. Mikä pitää olla pystyä niin boostaan? Gold team takes the lead. Niin, ja sitten tietenkin se, että tota, jos varmaan sulla on noita, mitä näyt on nämä erikoisohjaimet, niin kaikki on sitten helpompaa, kun ne on siinä tavallaan, nyt mä ajattelin kokeilla tosiaan ihan normaalia. Eli niin tuntuu, mutta tää on vähän, totta kai nyt on musat ottanut pois, niin se on varmaan yksi osa, että mitä lyöt tähän. Toi ei käsittääkseni tee mitään muuta kuin se, että pallolliselta pelaajalta sillä pystyy löytämään pallon, kun on toi... Tossa ei voi kääntyä näköjään tollaan. Yritin ottaa koppia. En saanut. Gold team takes the lead. Siinä on tosiaan niin pieni se window opportunity. Mikä se on suomeksi? No, kuitenkin se. Gold team wins. Kohta. Kohta kun saa sen pallon, pystyt varastamaan. Ja ilmeisesti jos se on värikäs se pallo, niin. Sitten se on hankalampi tai pienempi se aika. Tässä oikeastaan tällä nyt sitten vähän täällä, jos kenttää kiertää ympäri. Kun kentät vaihtuu, niin täällä on tosiaan varmasti erilaisia niin sanottuja pullonkauloja. Miten heittää sut menee? Miks en mä pystyn heittää sua menee? Niin. Pullonkauloja sitten mihin pelaa tavallaan. Gold team takes the lead. Pystyy jumittaa ja muutenkin jättämään. Pelaajia. Aha, nyt tuli kahdesta suunnasta. Juurikin tää, että jos porukka pelaa yhteen, niin tää on aika lailla tämmöstä. Ja se on ehkä just näitten pelien se huono puoli, että sä et välttämättä pääse samalla tavalla
nautittamaan tästä pelistä, kun voisi niinkun... Hittoa painaa taas väärää nappia. Että tässä on paljon sitä, se on vähän niinku se Rocket Leaguein homma itselle. Että jos siinä ei ole sitä porukkaa, niin siitä on vähän hankala yksin nauttia. Tokihan yksilösuoritukset on välillä ihan fine, kun onnistuu, mutta tää vaatii kyllä sen, että on muutama trendi messissä, ainakin se yksi. Noni, osus muun. Seitä. Ai. Sitten tulee just tämmönen. Täällä ollaan nyt sitten kaikki niinku jumissa yhden. Gold team needs one more point to win the match. Gold team wins. Got gang it. Olihan siis sillä hauskaa, ei niinkun missään tapauksessa ei ole semmoista huonosta yrityksestä kyse, eli varmasti löytää kyllä sen oman. Ja tossa näkee mistä ne koostuu, eli minä olen teidän muita, ja aika hitaasti toi tulee, ellei sitten saa näitä tällaisia, koska näitä kutsuen milestoneiksi. Milestoneit kun saa, niin sitten leveli nousee. Mutta muuten joutuu aika lailla kyllä sitten tekeen töitä, mikä on varmaan siis ihan harkittua kyllä. Tuossakin pikkuhiljaa tuo XP-määrä, mitä vaaditaan, niin nousee, että enää ei 1000. Riitä vaan sitten, jos se nousee. Mitäs tota... Tähän kattoon... Täällä. Tuolta. Hideouttiin takaisin. Tässä on vähän semmonen fiilis, kun... olikohan Sunset Overdrive. Semmonen vähän erilainen toki, mutta siis esteet. Ja visuaalinen tyyli on vähän samanoloinen. Homebasea ilmeisesti vähän pystyy muokkaamaan, eli tossa on se auto, mitä voi sitten saada erinäköiseksi, mutta en usko, että on kauhean erikoinen, muuta kuin kosmeettinen, niin kuin tää peli sanoo. Täällä on ihan tämmönen harjoittelu, missä sä voit harjoitella näitä ajoituksia sitten tähän, mutta se, että totta kai tää kaveri on paikallaan ja tällainen se onnistuu. Mutta sit se ei ole sitten mitä erilaiset pallot tekee, niin niitä pääsee. Annettu kyllä kaikki puitteet sille, että homma varmasti toimii. Aion jatkaa tässä kyllä vielä, mutta koska tulen siirtämään tän jossain vaiheessa YouTuben puolelle, niin sanottakoon sen verran, että tähän kohtaan varmaan sitten, jos tässä muistan ehdin, leikkailen liimailen tuon YouTube-videon loppuun. Eli tässä kohtaa, jos YouTuben puolella katsellaan, peukku ylös, peukku alas, valinta on sinun. Tykkää tai ei, jätä kommentti, jos haluat. Minä kiitän kumarran. Tällä hetkellä tsekkailkaa tosiaan Twitchin puolella, niin kuin nyttenkin tästä. Jatkan tätä kyllä vielä. Mutta ei ole pakko.
on aina vähän tollain, kun koittaa lennosta keksiä, että miten aloittaa ja lopettaa. Ja tietenkään ajatellut myöskään, että tänään välttämättä olisi striimailut, mutta koska nyt oli aikaa ja tämä on uusi peli, niin ajattelin tätä. Viikon päästä vaihtuu taas Fortnitein kausi, että silloin on taas aika tutustua mahdollisesti uuteen karttavariaatioon, mikä on ollut itsellä tapana. Mä en tiedä noista geomerkeistä, että siinä on Xboxin merkkejä, että onko nää jotain muita pelaajia. En niin tarkkaan ole tätä. On kyllä myös muuten vaan... Mä haluan pitää hauskaa. Olen ainakin jaksanut vähän muuta. Täällä pystyy blokkaan. Trendit on kyllä. Vähän kaiken näköistä löytyy. Missään tapauksessa huono ole tämä. Ja tällä hetkellä varsinkin kun on sen verran. Tätä kenttää on. Niin toi löytyy tosiaan pelaajia kyllä tähän peliin, että siitä ei ole huolta, etteikö niitä olisi ainakaan tällä hetkellä. Mitä sitten tulevaisuudessa on, niin siitä voidaan olla sitten montaa mieltä. Itse näkisin kyllä, että varmasti pelaajia riittää. Jei, pudotinko mä sen? Vähän siistii. Yhtään voittoa ei tosiaan vielä tässä tullut, että niin sanotusti ekaa voittoa haetaan varmasti jossain vaiheessa. Tässä on hyvin paljon itse asiassa semmoiseen peliin verraten samaa kuin Splatoonissa. Visuaalinen. Niin Splatooni on toki eri gimmikillä, mutta... Nyt on jopa vähän niin kuin... Nice. Ehkä syöttelemällä niin... saa boostattua tämän pallon näköjään nopeammin. Ai, en saa nyt kiinni enää. Siinä oli ihan pysty heti. Selkään. Yeah. Round point. Blue team.
Eka erä voitti. Round 2. Sitten täällä tietenkin näitä ilmoja pitkin pystyy liikemään. Why are you bullying me? Blue team takes the lead. Elämäni arena mestarina. Osu. Yes. Ei saanut kiinni. Vähän välillä on sekavaa, mutta se, että nyt on tosi monessa pelissä tullut tätä kyllä tätä 3v3 4v4 arena hommaa aina ollut esimerkiksi poverilla. Nyt niin kuin hitto! Nyt meni kyllä. For real. Blue team takes the lead. Me otetaan nyt silti tää hiton voitto tästä. Tipu. Jei! Noni. Blue team needs one more point to win the match. Yay! First ever victory. Mä vaatteesti just yrittänyt vähän enemmän pelannut toi kaveri. Tai se on pistänyt ihan. Pitää aina mennä tänne. Tää on kyllä tyhmää. Siis vaikka ei ole tyhmää, mutta sekin mun pidän mennä tänne, mutta menen nyt tänne silti. Mä halusin. Minkä mä niinku sain? Mä voisin ottaa. Share. No. No. Complete ranked matches. 5-4 victory in playlist. That requires both skill and strategy. Ryzen. Fall in league. Ranked as you win or lose. Based on the highest rank. Achieve at the end of the
tää on se mistä siis vähän sama kuin nyt se more experience. Niin hyvin samanoloinen. Hän on auennut kuitenkin. No niin, siisti. Everyone themselves with four every four. Joo, tuon ymmärsin. You better bowl up because there's no ball. First team for the creation round. Opponent grab their diamond or deny. Elikkä tää on niinku toi Doctaki hommat tuossa. Samantyyppiset. Mennään sit toi normaali. Normaali se on kuitenkin sillai vähän selkeempi kaikkinensa. Rocket Arenaakin vois kyllä ehkä koittaa ihan vaan itteesti mielessä. What's the deal with that? Sekin on 3v3, mut siinä taas ammutaan vaan raketeilla, tässä heitetään palloilla. Vai 4v4? I don't care. Nyt se on ainakin äkkiä. Sekin voi olla Team KO. Round 1. Ow. Takes the lead. It's all tied up. Oh well. Nyt silti välttämättä kyllä pelaile tämän matkan. Alkaa käymään vähän sillä lailla. Siitä vaiheessa jo joskus saa vastaan. Niin. Toi. Vois melkein vaikka tuota paikkaa. It's all tied up. Vaihtaa ihan toiseen. Vois melkein vaikka tuota. Team takes the lead. Vieläköhän tää tota. Enkä saanut kiinni. Team takes the lead. It's all tied up. Gold team takes the lead. Tää on kyllä ehkä näissä kentissä nyt tällä hetkellä heikoin kenttä. Ihan vaan vein laikin. Go
Gold Team wins. Round 2. Dark Souls. Kiitos kun heitit minut aika huonosti. Sitten ihan testimielessä, jos tekee Rake Quitin, mä en edes lukenut mitä siinä lukee, mutta mitä se sanoo. Leikitään, että this is a Rake Quit. Niin päästäänkö se pelaamaan mua heti suoraan? Tästä. Elikkä toisin kuin Apexissa, niin... tekee tuollaisen. Tai siis sieltä ei saa tietenkään pisteitä tai muita. Tähän se varmaan varattu. No, mut nyt ehkä mä lopetan tää sitten oikeesti, kun tää ei tosiaan siis... Turha sitä on venyttää pidempään, jos ei oo intoa pelata. Tältä näyttää, tuntuu Knockout City. Ehkä tosiaan niin kuin sanon monta kertaa, jossain vaiheessa palaan sitten tän pariin. Jos tää ensinnäkin vähän muuttuu tai... tähän tulee jotain muutoksia, koska edelleen mun mielestä tuossa pelin tiimellyksessä tää liikkuminen on liian hidasta. Ainakin näin konsolipohjalta. En tiedä, onko erilainen sitten näppäimistöllä hiirellä. Tätä nauhoittaessa on kello 12, joten pieni breikki ja tuossa ehkä noin... 20 päästä jotain. Mä tuossa katselen vähän pelikirjastoa, että mitä sieltä. Tai sitten mä katson itse asiassa, että onko tuo Rocket Arena, kun se nyt oli, että jos se on vielä saatavilla se kauhean iso peli, niin pistetäänpä sekin lataukseen. Ja jos se ehtii lataa, niin pelaillaan sitäkin. Elikkä Twitchissä katsoessa seuraava tai itse asiassa tätä ylempi, niin tiedätte kyllä, mitä mä sitä aikanaan pelasin. Tuskin YouTubeen sitä siirrän. Ja vaikka tosiaan ne hölinät ja pölinät siitä, että mä jaksan sitä editoida. Jos sen jaksa editoida YouTuben puolella, niin tässä kohtaa viimeistään, hei, peukku ylös, jos katsot tänne asti. Ja kommentti ja valinta on sinun. Laiskuus tekee ihmisen joskus hakeutumaan mukavuusalueille ja olen tekemättä mitään. Mut jep. Joskus opettelee lopettaa nää vielä paremmin. Mutta tähän hetkeen ja tähän kertaan minä sanon.